Nyt alkaa Ex-Criminals. Ohjelman tarjoaa Kristityt yhdessä ry. Kristityt yhdessä ry. Radio Dayn ystävä. Tervetuloa jälleen kuuntelemaan Ex-Criminals-ohjelmaa Radioiden aalloille. Minun nimeni on Lauri Johansson. Ja minä olen Ali Niemelä. Meillä on tänään vieraana täällä oikea piispa. Teemu Laajasalo, Helsingin piispa, niinhän se oli. Helsingin piispa, kiitoksia, että saan olla. Tämä on iso ja toivottu juttu. No. Joo, me ei saa Sauli Niinistö, ei kuulemma kerkeä, niin pitää olla tämmöisiä pienempiä herroja nyt sitten. Kyllä aika paljon pienempiä. Kyllä, Ali laittoi sähköpostia, niin kansliasta vastattiin, että oliko niin, että aikataulut ei sovi. Niin, aikataulut ei sovi. No hei, tässä sopi. Joo, hyvä. Ja ollaan Herra asialla tänään. Kyllä. Halleluja. Aamen. Niin, mitäs mä kuulen tämmönen maallikkosaarnaaja itse ja... Ei oikein ole mitään, no ylioppilas, että sillä ei ole mitään koulutusta eikä virkaa ikinä ollut, niin mitäs se piispa oikein touhuaa? Saattaa monella olla tuttua se, mutta mä en itse henkilökohtaisesti niin tiedä. Eli onko sä niin kuin näiden Helsingin hiippakunnan pappien esimies? No kyllä, joo. Piispahan on aika niin kuin vanha virka ja siitä niin kuin Raamatussakin puhutaan. Se on käytännössä siis... kun tämmöinen niin kuin kaitsijan tehtävä. Kaitsija, siis, joo. Joka on vähän niin kuin hassu sana, mutta tarkoitus olisi niin kuin yhtäältä siis tukea näitä seurakuntia, joita meillä tässä on Helsingin hiippakunnassa 30, ja sitten vihkiä uusia pappeja. Eli piispa aina vihkii papit. Piispa vihkii papit, ja siinä on tämmöinen niin kuin idea, että me ollaan kaikki siis kertomassa Kristuksesta riippumatta meidän niin kuin vihkimyksestä tai muusta, mutta että vanhoissa kirkoissa ajatellaan, että sitten on olemassa tämmöinen erityinen virka, jonka tehtävä on jakaa sakramentteja, siis ehtoollista kastetta ja sitten saa. Ja piispa vihkii ne, mutta että kyllä mä ajattelin, että mun päätehtävä on niin kuin yrittää kertoa Jeesuksesta. Hyvä. Nyt mä oon mun kovilla. Älä, mä heti huolestun. Niin Laurihan on tottunut siihen. Uskot, nyt ei tuu. Uskotko henkilökohtaisesti neitseestä syntymiseen ja ruumiin ylösnousemiseen? Uskon molempiin. Hyvä, kiitos. Kyllä mä haluaisin kuulla, kato kun mä oon äänimies tuolla tuulettaa. Kato kun mä oon huolestunut, kun mä itse kuulun vapaakirkkoon. Joo. Mutta mä oon seurannut mediasta näitä kallupeja erilaisia. Nyt kun se, oliko se 86, kun sallittiin tää naisvapaus. Joo. Ja sitten on niin taas viitty siitä. Niin nyt on joku 47% Evolut-kirkon papeista, kun eivät usko neitseestä syntymiseen ja ruumiin ylösnousemiseen. Ja he sitten kuitenkin niin kun hoitaa näitä seurakuntia. Niin mä oon vähän huolissani, että miten tuommoinen kehitys. No mun mielestä se on ihan hyvä huoli. Sitä voi pehmentää sillä tavalla, että mä ajattelen, että toivottavasti nämä ihmiset... ikään kuin sanovat, että sitä voi tulkita monella tavalla tai että pitää ymmärtää ajankuvat tai näin. Mulle itselle on ollut hirvittävän jotenkin niin kuin vaikea ymmärtää, että miksi jollekin on vaikea ajatella neitseestä syntymistä tai niin kuin ruumiin ylösnousemista. Jos ylipäätänsä uskotaan, että on olemassa joku Jumala, joka tämän kaiken on luonut. Ja Raamattumista voidaan lukea. Juuri näin. Ja voi tehdä, ja Jumala, joka voi tehdä mitä huvittaa, armahtaa syntiseen ja pelastaa kuolemalta, niin ei kai se neitseestä syntyminen nyt enää niin hirveän vaikea. Niin ei, ja sanallansa luonut kaiken tyhjästä. Kyllä. Et niin kuin mähän saarnaan luomisen puolesta, että mä en usko näihin miljardeihin juttuihin ollenkaan, niin aikaisemmin mun piti uskoa 10 vuosia, kun mulla oli 92 Mersu, mutta nyt on vähän parempi menopeli meilläkin, niin riittää kuin muutamat vuodet. Mutta niin, oli kiva kuulla, kun
Mä olin vähän valmis katsoa kinaamaan. Olitko? Oli, mutta ei. Kinataan jostain muusta, koska nämä on niin kuin, mä oikeasti ajattelen, että tavallaan, siis tämä on siksi myös tärkeä juttu. Niin. Siis noinhan niin. Toinen kertoo siis Jeesuksen syntymästä ja toinen kertoo siksi, miksi hän kuoli. Kyllä. Siis jotta hän antaisi myös meille niin kuin ylösnousemus niin, ja sehän oli vaihtokauppa, että Jeesus otettiin taivaaseen ja sitten sieltä tuli Pyhä Henki tänne edustamaan tätä systeemiä. Joo, ja se niin kuin, miksi noin mun mielestä tärkeitä on se, että jos me ikään kuin ajatellaan, että Jumala voi tehdä vain sellaisia juttuja, mikä niin kuin meidän mielestä on järkevää tai mahdollista, niin mehän pienennetään Jumala. Rajoitetaan. Juuri näin, ja niissä tilanteissa, missä me itse ollaan täysin polvillaan kyykyssä ja ajatellaan, että vain ihme voi minut pelastaa, tai mä en voi mitenkään. Niin sehän on juuri sitä, mitä varten Jumalan täytyy saada olla Jumala. Ihmisen, joo, ihminen, Jumala. Mä sen takia oli tarkoitus vähän niin kuin kritisoida tätä systeemiä, just sillä osin, että kun jos on niin kuin vihitty papiksi ja on seurakunnan kaitsija, paimen ja niin edelleen, eikä usko tämmöisiin perusjuttuihin, niin mitä siitä uskossa sitten niin kuin oikein jää jäljelle enää? Et se on niin kuin, on niin kuin huolissani, että kun mun mielestä Raamattu ei kuitenkaan ole mikään, siellä on symbolista kieltä paljonkin, näin, mutta niin kuin näissä perusjutuissa, niin mä kyllä ottaisin ne kirjaimellisesti, niin kuin ne on tarkoitettukin. Mun mielestä on tärkeä asia ja tärkeä sanoa, että on huolissaan, koska kyllä niin kuin ihmisen tehtävä on aina niin kuin nöyrtyä kuitenkin sen sanan äärellä ja ajatella, että no, että voi olla joitain kohtia, mitä mä en ehkä ymmärrä, mutta se ei tarkoita sitä, että niistä ei pitäisi välittää. Ja Lutherhan sanoi, joka on siis vanha pappi, 500 vuotta sitten sanoi Martti Luther, että hyvä tapa on se, että niissä kohdissa, missä Raamattu ei ymmärrä, niin kohteliasti nostaa hattua ja menee niin sitten eteenpäin. Kyllä. Että ei rupea uusiksi kirjoittamaan. Niin. Eli ei saa lisätä mitään, mutta ei myöskään ottaa pois. Kyllä. Tänä aamuna oikeastaan mietin, kun ajattelin, että oho, että piispa on tulossa, niin Jumalan henki jotenkin laski tämmöisen paikan, ja ehkä se symboloi äsken, kun otettiin valokuva, missä olit keskellä, ja sulla oli kaksi pahantekijää, ex-pahantekijää sun rinnalla. Mä oon pahantekijä kanssa. Joo, mutta niin, 35 päivä sanotaan näin julkisuudessa, niin varmasti mua Lauri ja noin viranomaiset muistaa paremmin kuin sinua. No. Okei, mutta mennään. Evankeliumi Luukkaan mukaan 2:3 ja piispa joutuisi linnaan. Siinä saisi hyvät otsikot. Siitä saisi. Piispa pidätettiin perjantaina 3:n vyyhti. Joo. Kyllä. Mutta mennään. Täällä sanotaan näin, että myös kaksi pahantekijää vietiin hänen kanssaan surmattaviksi. Silloin kun Jeesusta vietiin sinne ristille, niin siinä oli kaksi pahantekijää. Ja kun saavuttiin paikalle, jota sanotaan pääkallon paikaksi, niin siellä he ristiinnaulitsivat hänet sekä pahantekijä toisen oikealle ja toisen vasemmalle puolelle. Mutta Jeesus sanoi, Isä, anna heille anteeksi, sillä he eivät tiedä, mitä tekevät. He jakoivat keskenään hänen vaatteensa ja heittivät niistä arpaa. Ja kansa seisoi ja katseli, ja hallitusmiehetkin ivasivat häntä ja sanoivat, muita hän on auttanut, auttakoon itseänsä, jos hän on Jumalan Kristus, se valittu. Myös sotamiehet pilkkasivat häntä, menivät hänen luoksensa ja tarsivat hänelle hapanviiniä ja sanoivat, jos sinä olet juutalaisten kuningas, niin auta itseäsi. Oli myös hänen päänsä päällä kirjoitus, tämä on juutalaisten kuningas. Niin toinen pahantekijöistä, jotka siinä riippuivat, herjäsi häntä. Etkö sinä ole Kristus, auta itseäsi ja meitä. Mutta toinen vastasi ja nuhteli häntä sanoen, etkö sinä edes pelkää Jumalaa, sinä, joka olet saman rangaistuksen alainen? Me tosin kärsimme oikeuden mukaan, sillä me saamme, mitä meidän tekomme ansaitsevat, mutta tämä ei ole mitään pahaa tehnyt. Niin hän sanoi, Jeesus, muista minua, kun tulet valtakuntaasi. Niin Jeesus sanoi hänelle, totisesti minä sanon sinulle, tänä päivänä pitää sinun olemaan minun kanssani paratiisissa. Oli, siinä tuli Jumalan armo. Ajatelkaa. Ei kerinnyt mitään muuta kuin pyytämään. Joo, ei ollut. Mitä tämä Teemu sulle tämä luku? Mulle ja Laurille tämä on aika ratkaiseva asia meidän taustan tähden. Joo. Mä ajattelen, että se kyllä jotenkin niin kuin mykistyy ja tuntee niin kuin liikutusta
yhtäältä sen takia, että te sanotte noin teidän taustan takia, mutta sitten samalla kun mä ajattelen, että mä loppujen lopuksi ajattelen, että tämä niinku ihmisen elämä on niinku loppujen lopuksi kuitenkin niinku syntistä elämää joka tapauksessa. Mm. Se kaari on vähän erilainen ja teot on erilaisia ja totta kai niiden niinku erot pitää nähdä. Mutta mä ajattelin, että ton pääviesti on se, että Jeesus rakastaa sellaisena mitä on, eikä sellaisena mitä voisi tai pitäisi tai tulisi olla. Ja siinä on mun mielestä se armon ykkösjuttu. Ja siksi mä oon pitänyt niinku tosi tarkka, kun evankeliumia julistetaan. Et meidän täytyy myös itse muistaa se, että tämä on se kulma, tämä on se päänäkökulma. Et jos me ruvetaan opettaa ihmisille vain sitä, että mitä on hyvä käytöstä ja kuinka pitäisi niinku elämässä elää, niin me ei ymmärretä silloin. Vaan Jeesus on tullut nimenomaisesti armahtamaan pahantekijöitä eikä hyväntekijöitä. Onko tämä sun viesti, kun vankilassa tätä kuunnellaan, niin piispa Teemun Laajasalon viesti vangeille? Tämä on ehdottomasti mun viesti. Mulla on pitkä perinne on se, että piispa käy vankilassa joulun alla ja myös jouluaattona. Nyt koronan takia Vantaa jäi nyt väliin, mutta sörkkaamaan menossa jouluaattona. Aina ennen kuin mä menen tuomiokirkkoon, mä menen kello 11.30-12 sörkkaan. Ja viesti on ehdottomasti toinoin. Ja mä ajattelen, että se viesti on siis nimenomaisesti se, että jouluna, kun me niin kuin odotetaan joulun lahjaa, siis Kristusta, hän on se laskettu aika, jota jokainen vankilassa laskee. Jokaisella on oma päivänsä, mehän tietää. Mutta se lahja on tavallaan niin kuin täydellisen riippumatonta meidän tuomioista, meidän tekemisistä ja tekemättä jättämisistä. Ja mä jotenkin ajattelen, että toisaalta niin kuin vankilassa se on kaikkein helpointa sanoa. Koska se niin kuin lähtökohtaisesti ihmiset, jotka niin kuin istuu, niin heillä on niin kuin käsitys siitä, että sulla on niin kuin armon varassa, jos jonkun varassa ollaan. Joo, ja tämä on hyvä pointti tämä, että ei meidän tarvitse suoriutua mistään tehtävistä tai matkustaa minnekään tiettyyn paikkaan tai pyllistää johonkin suuntaan. Juuri sellaisena kollaa kelvataan ja yksin armosta meidät pelastetaan. Joo. Ei teolla eikä millään, koska sittenhän se ei ole enää armo, niin kuin Paavali kirjoittaa. Se on juuri näin. Ja se sama Martti Luther puhuu ja sanoo semmoisen hienon sanan. Se sanoo, että ihmisen pitäisi varoa, ettei hän ole oma vanhurskas. Ettei ajattele, että itse. Et koska sehän on rakennettu meille. Niin. Mä aletaan ajatella, että kyllä mä vähän annan takaisin. Itsekkäitä niin, ollaan. Niin, ja että ruvetaan tekemään. Niin. Mutta juttu on se, että pitäisi jotenkin heittäytyä Jumalan armon varaan. Ja siitä sitten ikään kuin vahvistua ja sen vuoksi ruveta tekemään sitten lähimmäisellekin hyviä juttuja. Mutta että ei sinne taivaaseen niin kuin hyvillä teoilla mennä. Ei, koska jos tämä perustus tekoihin, niin kun ottaa mun taustan huomioon, niin vaikka mä julistaisin 300 vuotta evankeliumia, niin ei se auta mitään, että mun on pakko turvautua armoon. Ja sitten just tästä niin kuin pelastumisesta, niin kun joku sanoi, että on niin kuin esimerkiksi minä, että pelastunut syvältä, mutta että sinä olet käsittääkseni ketään ampunut ja etkä säkään ole pelastunut sen syvemmältä kuin minäkään. Helvetiltä me kaikki uskovat pelastutaan, jos pelastutaan. Se on juuri noin. Niin. Ja mä ajattelin, että se on niin kuin maallisesti on tärkeää, että me voidaan niin kuin miettiä, miten minkäkinlaiset tekemiset sovitetaan. Ja 35 päivän sakkoa sovitetaan niin kuin helpommin kuin kuin tappaminen. Mutta Jumalan kasvu edessä. Niin me kaikki ollaan samalta viivalla. Me kaikki tarvitsemme sitä, se on juuri näin. Ja sehän on vanhassa synnin päästössä, kun kirkossa sanotaan synnin tunnustus, synnin päästö, niin mukailtuna vanhasta testamentista, vaikka sinun syntisi olisivat veriruskeat. Jesaja 1.18. Karitsan vaaleiksi, juuri näin. Amen. Ja se on aika vahvasti sanottu, veriruskeat ja karitsan vaaleiksi. Se on kuivunut veri. Joo. Se on jännä juttu, tämä oli se kohta Raamatussa, Jesaja 1.18, että vaikka teidän syntinne ovat veriruskeat, ovat ne villan valkoisia. Tämä oli se eka jae, mihin mä törmäsin silloin, kun mä 13 vuotta sitten tulin uskoon, kun mä rupesin tutkimaan sanaa.
Jaa. Jumala ties heti oikean niin, paikan, joo, mikä kaikki, latelle on kyllä, se niin, kaikista niin, tärkein. Kun mähän niin kuin, vähän sanaa tuntematta aloin teukolla paikkoja ottaa, ihan totta. Niin hän puhui mulle suoraan niin kuin näitä asioita. Niin vaikea kenenkään mennä enää syyllistämään, kun Jumala sanoo, että Lauri, sä oot niin, saanut sitten, anteeksi. Sitten kun mä niin. ihmetyttää se, että sullakin on varmaan semmoista hommaa, että kun tulee Messengeriin tuonne viesti, että miten tullaan uskoa ja mitä pitäisi tehdä, kun ahdistaa. Ja, no mulla on viesti teille kaikille, että ei mullakaan ollut siellä Riihimäen sellissä mitään Messengeriä tai edes lankapuhelinta tai mitään, että polvilleen mä menin. Joo. Ja se yhteys oli välitön. Joo, niin kuin, että niin se on jokaisella mentävä, että ei se auta laittaa, vaikka sä laittaisi kuin nimekkäälle saarnamiehelle Messenger-viesti, niin ei se mitään auta, jos et sä itse rukoile. Se on hienosti niin, sanottu. Niin. Se on hienosti sanottu, koska mä ajattelen, että niinhän se on, että silloin kun itse suostuu pieneksi, niin Jumala tulee niin kuin suureksi. Mutta kato, vankila on paikka, tai vankilat on paikkoja, missä rukoillaan paljon. Ja varmaan siviilissäkin sitä tapahtuu, en epäile yhtä, varsinkin näin aikoina. Mutta kun pointti on se, että tuntuu, että Jumala ei vastaa eikä yleensä vastaakaan, niin johtuu siitä, kun yritetään käydä kauppaa. Just näin. Että jos tämä homma menisi niin ja niin ja tämä ja... Puolella kakulla niin, pääsisi niin, kahdella vuodella. Niin, näyttäydy mulle, niin mä sitten uskon. Joo. Ja tämmöisen. Kun se, niin kuin tiedetään uskovinkin, se homma vaatii täydellisen antautumisen. Ja sitten ajan kanssa niitä siunauksia alkaa tulemaan, jos tulee. Miten siellä Riihimäellä muuten, niin... Pääsitkö kuinka helposti kappeliin siellä? Oliko miten se toimii? Alus oli niin, että mähän lensin niin kuin 06 loppuvuodesta Kakolasta Riksun bunkkeriin. Ja Riksun bunkkerista, eli sieltä turvaosastolta, niin ei pääse vielä tänä päivänäkään kirkkoon. Joo. Et on jännää, kun niin kuin olet kuullut, että ennen vanhaa oli pakkokirkko vankilassa. Joutu rundi, jos ei mennyt kirkkoon sunnuntaina. Nyt on osastoja, miltä ei pääse kirkkoon, vaikka haluaisi. Ja tähän mä haluaisin kyllä muutoksen, mutta mulla ei ole siihen keinoja vaikuttaa muuta kuin tämä lässyttäminen. Niin. Sitten mä pääsin normisuljetulle vappuna 2007. Ja sieltä pääsi kirkkoon. Mä rupesin käymään kirkossa. Siellä oli Antti Sainio, tässä muuta, ketä kävin tuossa aamulla moikkaamassakin. Antti on 93, 50 vuotta yli tehnyt vankilatyötä. Mä rupesin kiinnostaa nämä asiat ja... Sitten sen saman vuoden syksynä 2007 marraskuussa, niin, eli noin 13 vuotta sitten, niin tulin uskoon, että kun usko tulee kuulemisesta. Kyllä, kyllä. Että miten, jos ei pääse kirkkoon ja eikä kukaan sulle selitä näitä asioita ja konnat vaan keskenään tekee pizzaa, niin ei siellä kukaan herätystä koe. Miten sanon vielä, hei, sori, nyt mä rupean kyselemään teiltä, mutta no. Kysyn vaan sen vielä, että sit, kun mä oon ymmärtänyt niin, että sen kun vankeuslain mukaan, niin silloinkin, kun on turvaosastolla, niin pitäisi sitten, jos ei pääse, jos ei voida ikään kuin viedä sinne jumalanpauksesta, pääse kirkkoon, niin se muoto oli jotenkin, että muulla tavalla huolehditaan. Niin näkyykö se sitten mitenkään? Saiko sinne tulla sulle? Kyllä, meillä oli se bunkkeri semmoinenkin oli, että pappi kävi sitten pyynnöstä erikseen pitämässä meille tilaisuuden keittiö, okay. Siellä rundin osaston keittiöllä. Joo. Kyllä sitä niin kuin, että sanottaisiko näin, että jos nyt sattuu, että siellä joistain turvallisuussyöistä olisi vanki eristettynä siellä bunkkerissa ja hän tulee uskoa tai muuten vaan haluaa jutella papin kanssa, niin kyllä se järjestyy. Että se saadaan järjestyä. Joo. No hyvä. Enkähän minäkään sitten, kun mä uskoa tulin, niin mä siellä ollut sitten kuin muutaman kuukauden pääsin pois normiosastolle. Mutta niin kuin, ei siinä mitään pikavoittoja odotettavissa, että ei sen takia nyt kannata kuunnella ja ottaa Jeesus-korttia esiin, että niin. Jos sä nyt tänään uskoa tuut, niin tuskin sä ensi viikolla pois sieltä pääset. Just näin. Niin. Mm. Että vankilassa puhutaan Jeesus-kortin käyttämisestä. Joo. Kyllä. Tai jengipiireissä. Niin. Voin se siviilissäkin tehdä se. Niin. Niin, kyllä, kyllä. Vetää sen kortin ja sanoo, että mä haluaisin lähteä seuraamaan muuta. Vaikea se on uskoa semmoiseen asiaan, linnanjätkä, jota on ikänsä huijattu pentulta, pentuna jo joutunut kärsimään, ollut huono lapsuus ja kaikki on mennyt päin mönkään. Niin vähän paha se on laskea. Niin kuin sen varaa, mitä ei näy eikä mukaan ole olemassa. Että... Tuo on hieno näkökulma niin, muuten niin, myös, se on vaikea. Niin. Mä, nyt kun kävin siis Vantaalla, ei tainnut olla viime vuonna, vaan toissa vuonna muuten, oli tilanne, jossa yksi vanki hymyillen tuli sit sanomaan siellä kappelissa, että voitaisiko mä laulaa se mun lempilaulu. Mm.
Ja sitten mä kysyin, että mikä se lempilaulu on, ja samalla mut tuli jo mieltä, että näin se varmaan täytyy. Sä sanoit, että se on se Pekka Simojoen Tulkaa joulu, Tulkoon joulu. Ja. Kun siinä lauletaan, että pääskööt vangit vankilasta. Tulkoon toivo kansoille maan pääskööt vangit vankilasta. Ja se oli jännä, kun mä silloin jotenkin sit sitä niinku mietin, että toihan, että ton täytyy kuulostaa siis täysin erilaiselta, jos sä istut. Mutta sitten siinä on kuitenkin joku semmoinen siinä laulussa, että mä ajattelen, että sehän kertoo jostain vielä isommasta vankilasta kuitenkin kuin Vantaasta tai Riihimäestä tai Sörkästä vai jostain muusta vankilasta vapautumisesta. Mutta kyllä se sykähdyttää muurien sisäpuolellakin, mä voin sanoa, että se tosiaan se hennostaa kyynelet ihan sekin. Niin. Koska siitä siinä on niinku kysymys ja sehän on siis kuoleman ja synnin ja pahan vankilasta. Kyllä, kyllä. Kyllä, joo. Tässä on mulla Raamattu kädessä, niin onko sulla joku semmoinen lapsesta saakka ollut joku tietty paikka, mikä on sulle tosi rakas, mikä on kantanut sua? No niitä paikkoja on monta. Se on hassu juttu. Mä en tiedä, että onko se ollut jostain lapsuuden niin kuin ihan kirkollisista tilaisuuksista vai mistä, mutta siis tietenkin niin kuin psalmi 23, Herra on minun paimeni. Aamen, halleluja. On semmoinen, jota mä oon lukenut paljon. No sitten psalmi 139. Aika monet psalmit on itse asiassa niitä. Ne on hyviä, kun ahdistaa. Niin, kyllä, joo. Joo. Ja muutenkin. On ne näin. Mutta sitten mut sit mä tykkään niinku galatalaiskirjeestä kokonaisuudessaan. Siinä on jotenkin siis se ajatus vapaudesta ehkä sitten. Ootko lukenut Martti Lutherin galatalaiskirjan selitys? Kyllä on lukenut. Yritin, mutta en jaksanut loppuun. Se on vähän monimutkaista, mutta siinähän se on muuten hauska. Se on jotenkin niin innokas siitä Martti Lutherin galatalaiskirjeestä, että se jotenkin rupeaa niinku kehumaan sitä ja puhuu siitä morsiamenaan ja ties minä. Että. Mutta parempi kirja on Lutherin saman kirjoittaja siis, niin yksin armosta. Kyllä, joo kyllä. Joo, näin mullakin se selitys kesken jäi. Ja nyt mennään tauolle, kuunnellaan musiikit, ja hallilla jäi nyt selitykset kesken tähän. Kyllä jäi. X-Criminals. Näin on musiikit kuunneltu. Tervetuloa takaisin Radio DNA -aalloille kuuntelemaan X-Criminals-ohjelmaa. Minun nimeni on tutusti sanottuna Lauri Johansson. Joo, mä olin Niemelä. Meillä on täällä piispa Teemu Laajasalo. Mulla oli muuten lapsuuden kaveri, jonka etunimi oli Teemu. Okei. Okay. Saalon Teemu. Okei. Okay. Vähän mua vanhempi, mutta se oli... Tiedätkö muuten, että... Sua käytetään huumaamistarkoituksessa vankilassa. En, mutta kerro lisää. Temkesik on semmoinen voimakas päihdyttävä syöpälääke. Joo. Temkesik, ja se on siis toi myyntinimi, mutta siitä slangilla se on Teemu. Ihan totta. Joo. Kato, näin sitä oppii. Se Teemuhan tulee siis Nikodemuksesta, niin. Johanneksen evankeliumi 3. luvusta. Että joo, aina kato kysytään, että onko Teemuja. Onko Teemuja? Niin. Okei. Okay. Nyt on kanavalla. Nyt on kanavalla. Joo. Varmaan vangit eka kertaa kuuntelee siis radiosta Teemua. No niin. Kyllä. Ennemmin on vetänyt sitä suoneensa. Toivotaan, että vaikutus on myönteinen, mutta vähemmän riskaabeli. Niin. Joo, ei. Se on siis vakavasti puhuen, niin se on voimakas lääke, se yliannostuksena tappaa. Okei. Okay. Niin, siinä mielessä on aika... Kova juttu. Hyvä. Joo, sulla oli tämä psalmi 23 psalmi, Herra on hyvä paimen, niin tämä oli semmoinen, mikä on sulle jo lapsuudesta saakka ollut rakas. Joo. Mutta onhan tämä aivan mieletön, maailman tunnetuin ehkä psalmi, luetuin. Ja tämmöinen, mulle ja ehkä meille rikostaustaisille tämä on semmoinen oikein rakkauden osoitus niin kuin Jumalan sanasta, että kun se puhuu hyvä paimen ja miten se huolehtii ja kaikesta, koska siinä maailmassahan... Sehän on jäätä ja kylmää hyväksi käyttöä, niin tässä on se vastakohta, kun Jeesus saatu elämään. Ja sen takia tämä on niin rakas. Mä itsekin laittanut lukeen, tässä mun raamatussa lukee, että lue joka päivä. Mä luen se itselleni vaimolle. Aika se antaa oikean Jumalan kuvan. Mun mielestä se tervehdyttää tämä psalmi.
Mutta on hienoa, että sä oot kirjoittanut siihen lue joka päivä. Joo, mä käskytän itseäni. Joo, se on tosi koskettavaa, joo. Joo. Mut kyllä se, mä, siis mullahan on sellainen tausta, että et mulla ei ole niinku semmoista uskoon tuloa, vaan mulla on lapsen usko. Et mä oon ollut siis pikkupoikana pyhäkoulussa, Kaijatädin pyhäkoulussa, ja sen jälkeen mä en ollut seurakunta nuorista, mä en ole siltä vaan niinku aktiivinen. Mutta se on jännä juttu, että et ehkä juuri niinku ton kohdan niinku paikat, mä luulen, että ne voi olla sieltä pyhäkoulusta niinku asti kantaneita. Jotenkin siis semmoinen ajatus, että on olemassa hyvä Jumala, joka on kiinnostunut minusta ja haluaa minusta huolehtia kaikkina elämäni päivinä, riippumatta siitä, mitä tapahtuu. Joo. Just niin. Ja tuossa myös tuossa psalmissahan on se kaunis, että kun se puhuu Jumalalle, niin se sanoo, että sinä katat minun pöytäni, sinä huolehdit, sinä johdatat. Et, kyllä. Et samanaikaisesti puhutaan maailmankaikkeuksien avaruuksien Herralle, mutta sitten vaan niinku sinutellaan tässä. Joo. Niin mäkin en kysynyt sulta, mutta ajattelin, että kun ollaan tässä nyt tavattu aikaisemminkin, että voi sinutella. Kuule, tota, todellakin. Mietin sitä, jos tässä Niinistön kutsu olisi mennyt läpi, niin oltaisiko me nyt oltaisiin alikaaraa jouduttu teitittelemään. Sitä olisi pitänyt, joo, mutta tämä on eri juttu. Mutta vankilassa ei vedetäkään Saulea, siellä vedetään Teemuja. Niin. Mutta joo, tästä psalmi 23, että on semmoinenkin asia, että niinku lammas tai semmoinen karitsa, niin sillä katkaistaan jalka, niin sitten se tulee rakkaaksi sille, ja Jeesus, niin kuin tämänkin, niin se kantaa sylissä. Eikö ole ihmeellistä, että silloin siitä tulee se läheinen suhde, että se tavallaan vammautetaan, että siitä tulee Kristuksesta riippuvainen. Ja niinhän meilläkin on uskon elämässä, että Jumala joskus sallii tekee meistä heikkoja, ja se on se uskon elämä vaikea juttu, pysyä pienenä ja heikkona. Itelle ainakin. Eikö tämä ole Teemu sullekin? Että musta tämä on tosi hienosti sanottu. Ja se on näin, että silloin kun ihminen joko joutuu pieneksi tai niin kuin painetaan pieneksi, niin silloin kyllä jotenkin hän vääjäämättä tulee myös armon piiriin. Eli silloin se Jumala saa tulla niin kuin suureksi. No just niin kuin sä sanoit tuossa, että ei niin kuin tule sitä oma vanhurskauttamista. Niin kuin mä oon aina vaimolle ja kaikille muillekin mun lähipiirille puhunut siitä, että kun taputellaan olalle, että olipas hyvä puhe ja sitten on vähän lärvi jossain lehdessä, niin herkästi rupeaa itsekin kuvittelemaan, että tässä nyt ollaan jotain muka. Tässä ollaan yhtään mitään. Että niin kuin pitäisi aina muistaa se, että mun mielestä mä en vieläkään muista, mistä se sanoista se KLS tuli. Se bändi, se KLS, mutta kun niillä on semmoinen hyvä biisi kuin Samalla viivalla. Joo. Me ollaan kaikki ristiltä katsottuna samalla viivalla, aivan jokainen. Se pitäisi muistaa. Mutta se koskee myös sitä pianuutta. Kyllä. Pitää ruveta paisumaan. Joo, kyllä. Se on juuri näin. Näinhän se on, että mä aina sanon tuoreille papeille, että on hyvä muistaa, että on yksi olennainen ero, mutta joskus se menee helposti sekaisin, että puhuuko Jeesuksesta vai onko Jeesus. Että silloin kun oikein niin kuin väkevästi rupeaa saarnaamaan, niin saattaa niin kuin hetkeksi ikään kuin ajatella, että hetkonen, että puhuks mä tässä omia, mutta silloin jos rupeaa omia puhua, niin pitää niin kuin nopeasti vetää käsijarru päälle. Että. Silloin kun mä tulin uskoon 13 vuotta sitten ja se sai vähän julkisuutta se tapahtuma, niin tuolla oli joku kansanedustaja tai joku poliitikko, se toi kuitenkin, se oli sanonut näin, että jossain haastattelussa on niin kuin vähän viitata meikäläiseen, että ennen vanhaa Jeesus ratsasti aasilla ja nyt aasit yrittää ratsastaa Jeesuksella. Joo. Mutta toi on tavallaan siis tommonen sun uskosi epäily tai sun motiivien miettiminen. Sehän on hirveän inhimillistä ja ymmärrettävää. Ja samalla se kertoo juuri siitä, kuinka tavallaan kohtuuttoman niin kuin maailmalle vierastaan evankeliin. Niin. Koska se juttu on juuri se, että me niin kuin määtään, no eihän se nyt noin voi mennä. Jos ihminen on tappanut jonkun, niin miten se nyt anteeksi voi saada? Niin, kyllä. Mutta evankeliumin näkökulmasta se menee täsmälleen niin. Kyllä. Joo, sitä on vaikea kuulla ihmisten. Joo, että koko maailman syntien tähden ja ihan niin kuin joku ihmisryhmä olisi rajattu pois. Niin. Eihän se niin voi mennä. Juuri näin. Mutta
Se on Jumala. Mehän ei saada lausua kadotustuomiota edes kenellekään. Niin. Sekin on muuten väärin, jos Lauria kohtaan tehdään näin. Niin. Kyllä. Se pitää sanoa, että se on Jumalan tai asia. Tai ketään muutakaan kohtaan. Että. Niin. Mullahan oli tämmöisiä rukouksia alkuvuosina, että nyt tämä ISIS ja kaikki, että niin kuin hoidan ne ja niin kuin vähän väkivallalla. Mutta ISIS-täkin meidän pitää vaan siunata ja rukoilla. Että Herra pelastaa niin, ja niin, niin. Näin se on. Pitää rukoilla vainojien puolesta. Kyllä, siis se on kova kristityllä paikka. Ei saa olla vihamiehiä. Mm. Joo. Ja samalla sen niin kuin ääneen sanominen tuntuu tosi vaikealta, niin. Koska mulla, jokainen meistä niin kuin tunnistaa nopeasti muutamia vihamiehiä. Mutta kyllä se vaan niin on, että sitten toisaalta niissäkin hetkissä, kun me emme onnistu ikään kuin olemaan vihaamatta niitä vihamiehen. Niissäkin hetkissä taas toisaalta se Jumalan armo kuuluu myös meille. Kyllä. Silloinkin, kun olemme keskeneräisiä ja vihaisia. Tätä kuunnellaan vankiloissa ja muuten kuulijat jouluna 24. päivä tätä joulukuuta, niin kello 22.10 tulee lähetys Kylmäkosken vankilasta. Kuunnelkaa, siellä on vankeja, jotka kertoo, mitä on oikeasti olla livenä vankilassa. Minä ja Late ollaan vietetty jo ne vankilavuodet on takana, mutta siellä on kavereita, jotka joutuu lusimaan ja monta vankijoulua edessä. Mutta Teemu, mikä viesti sinulla on nyt vangeille tänä päivänä? Siellä höristää jo korvia siellä selleissä. No mun mielestä ensimmäinen viesti on se, että sieltä jossain vaiheessa tullaan pois. Ja sehän on se, että on helppo täältä huudella, että onko se nyt pitkä vai lyhyt aika. Kaikkihan on liikaa ihmisen kannalta, joka istuu. Mutta mun mielestä se on tärkeä. Ja sitten toisaalta on hyvä ajatella, että siinä vaiheessa, kun sieltä tullaan pois, ollaan sovitettu asiat suhteessa yhteiskuntaan. Mutta paljon sitä aikaisemmin voi sovittaa asiat suhteessa Kristukseen. Ja se on mun mielestä tärkeä asia, koska sillä hetkellä ihminen voi myös vapautua jo jotenkin, niin kun, vaikka siellä kopissa on, vapautua jo aivan jollain toisella tasolla. Ja kyllä mä siihen haluan ihmisiä rohkaista. Ja sit myös rohkaista siihen, että Raamattu on täys kertomuksia, jossa Kristus nimenomaisesti haluaa armahtaa niitä, jotka on tehnyt väärin. Eli siis tuhlaaja poika vaikkapa, joka on yksi hienoimpia esimerkkejä, jossa Jumalan kuva on se, joka ottaa siis vastaan sen pojan, joka on mokannut kaiken. Ja siinä on vieressä se veli, josta se tuntuu tosi väärältä ja epäoikeudenmukaiselta, mutta Jumala ottaa vastaan. Mä ajattelen, että jokaiselle vankilassa istuvalle tekee mieli sanoa, että niitä veljiä kyllä, kierron katsovia veljiä varmasti maailma on täys, mutta vain sillä on merkitystä, että Jumalan silmissä sinä olet ikään kuin armahdettu ja rakastettu. Kyllä. Joo, se on just toi. Ja kun saa ilmainen lahja, tämän saa niin kuin Erkki Lahtisen laulava uskoon tuli sukevaa herätyksessä silloin, missä kuret ja näin sukevalla, niin hän teki se levy, niin siinä on hyvin siinä yhdessä laulussa sanotaan näin, että ristiltä saa armahduksen vastaanottamalla. Eli aamen. Ei mitään tarvitse, niin kuin sä puhuttiinkin, että ei suorittaa. Kyllä. Se on niin yksinkertaista, että ei tarvitse parannella itseä tai mitään suorittaa tai matkustaa minnekään. Heti kun olet valmis, niin hän tulee. Se on juuri näin. Immanuel. Kyllä. Eikö se ole valtava nimi? Jumala meidän kanssa. Mm. Kyllä se on, niin kuin laittaa hiljaiseksi kyllä tänään täällä studiossa. Niin ja kun mä sinne vankilaan sanoisin sen verran, kun mäkin siellä jonkun verran on ollut, niin kun on aikaa tutkia, niin ottakaa Raamattu, kyselkää pastorilta, uskovilta vangeilta niitä juttuja. Te vakuututte siitä todisteiden määrästä, mikä Raamatusta löytyy. Ei todellakaan ole mikään satukokoelma. Siellä on jäykkää faktaa asioista. Kyllä. Jeesuksenkin elämän Jesaja ennusti yli 700 vuotta ennen tapahtumia. Se on juuri näin. Ja mä ajattelen, että siinä on hyvä yhdistelmä, että Jumalan voi tavallaan Jumalan voi tuntea kahdella tasolla. Yksi taso on se, että lukee Raamattua ja oppii siitä, ikään kuin kuulee ja ymmärtää. Mutta sitten on myös se toinen taso, mistä sä Late sanoit, että
laittaa myös kädet ristiin ja menee polvilleen. Ja silloin voi ikään kuin tuntua, miltä Jumala tuntuu. Mm. Siis miltä se tuntuu niin kuin omassa sydämessä. Mutta ei pidä valita vaan toista, vaan pitää niin kuin ikään kuin hakea se tasapaino. Surullista on tietysti se, että jonkun verran vankilapastoreita ei haluttaisi virkoja täyttää. Sanotaan, että se on vasta tuulessa, niin kuin maailmahenki valtaa tässä vankeenhoitoalalla. Se on semmoinen ikävä asia. Mehän ajataan ilman muuta Laurin kanssa tätä ohjelmaa, että vankilapastoreiden virat pitää säilyttää. Se on niin kuin, muuten tällaisia ihmeitä, ei niin kuin pääse tapahtumaan. Sehän on vihollisen juoni saada heidät pois. Se on tosi tärkeää, että ne säilyisi ja sen puolesta kannattaa paljon rukoilla. Meillä on piispoista aina yksi, joka on siinä ringissä, jossa sitten tätä vankeenhoitotyötä, hengellistä työtä kehitetään, mietitään. Tällä hetkellä meillä on nyt Lapuan piispa Simo Peura. Joo. Ja mä haluan uskoa, että hän on siinä varmasti tehtävässä hyvää, että pystyttäisiin näitä puolustamaan. Koska sitten kun me katsotaan historiaa, niin jos mä muistan, niin olisiko se ollut neljänneksi, siis historiassa neljäs virka tai viides virka, joka täytettiin esimerkiksi Sörkkaan, siis Helsingin vankilaa aikoinaan. Se on ollut niin kuin aivan alusta asti. Joo, ja sillä on niin kuin tosi pitkä perinne, tosi iso merkitys. Ja mä ajattelen, että se on myös ainutlaatuinen tehtävä, koska siinä ollaan niin kuin samanaikaisesti talon sisällä ja kuitenkin vähän niin kuin ulkona. Että se on tämmöinen erityinen juttu. Joo, se menee mönkään sitten niin kuin ihan kaikilta osin, jos se lakkautetaan. Ja sitten siellä niin sanotusti nämä kolmannet sektorit rupeaa pitää sitten tilaisuuksia ja esiintymään siellä sitten paimennana. Niin sitten se opetus niin kuin hajautuu pois kristinuskosta. Kyllä. Sitten siellä rupeaa käymään imaamit ja Jehovan todistajat ja kaiken maailman ihmiset. Niin. Ei se sitten enää pysy niin kuin raiteella se homma. Niin. Eli aika tärkeä tehtävä. Se on tärkeä tehtävä. Ja mä ajattelen, että yksi mikä on hirvittävän olennainen on tietenkin siis se, että sulla on ainutlaatuinen vaitiolovelvollisuus ja rippisalaisuus juuri siinä talossa. Että sä voit tavallaan tietää, että mitään mitä sä sanot, niin se ei mene eteenpäin eikä sitä voida käyttää sua vastaan. Kyllä. Joo, papilla on siis ehdoton. Sitä ei voi murtaa oikeudessakaan. Sitä ei voi murtaa, se on kovempi kuin puolustusasianajalla. Joo, kyllä. Joo, ja lääkäreillä. Joo, kyllä. Kyllä. Ja varmasti niitä tuleekin, niitä hurjia tarinoita. Että. Joo, ja se perustuu, ja sekin on, se tavallaan niin kuin perustuu siihen ajatukseen, se koko rippisalaisuuden idea, että kun ihminen kertoo, niin hänen on voitava Jumalalle kertoa ilman filttereitä. Joo. Eli että siinä pitää pystyä niin kuin ikään kuin olemaan miettimättä, että tuleeko tästä lisää haasteita. Ja sen takia sen pitää toimia. Niin Jaakobin kirjeessä on siinä, että tunnustakaa siis toisille syntinne ja rukoilkaa toistenne puolesta, että parantuisitte. Eli tässä on tämä tärkeä kohta, että ihmiselle puhutaan, Jeesus kuulee, pappi kuulee ja sitten sä pappi julistaa, niin synnit anteeksi ja veri puhdistaa. Siinä on se kaava ja parantuminen, ja mitä ihminen tarvitsee. Oli nyt sitten linnasta siviili. Se on juuri noin. Se on muuten hauskaa, kun te kysyitte ihan aluksi, että mitä se piispa tekee. Ja perinteisesti on sanottu, että yksi piispan keskeisimpiä ja tärkeimpiä tehtäviä on julistaa syntejä anteeksi. No niin. Ja mä ajattelin, että se on aika hieno ajatus. Se usein tässä maailmassa unohtuu. Toimiiko se radion välityksellä? Sä saat tänään tehdä se. Mä oon sen tehnyt tähän saakka 35 niin, kertaa. Sä voisit, tänään on sitten piispa vuoro. Paras meillä äänimies on aikaa, onko vielä, on vielä 4 minuuttia. Niin, me tehdään lopuksi. Sinä saat sitten julistaa. Kiitos. Joku saa tulla piispan synnin päästöllä. Se ei ole yhtään parempi kuin Alin, mutta kiitos, jos mä sen saan sanoa. Ali lukee syntisen rukouksen loppuun ja piispa antaa synninpäät. Näin se tehdään tänään. Joudut vähän hommiin. No niin, se on hyvä. Joo. Pelkkää vapaa-aikaa. Kerro joku unelma, mikä sulla on elämässä. Niitä pitää aina olla. Monenlaisia unelmia on tietenkin tämän niin kulkutaudin ja koronan keskellä, niin huomaa, että
Että et jotenkin myös se oman elinpiirin pienentyminen, niin heti tulee semmoinen tunne, että silloin kun Uusmaa laitettiin lukkoon esimerkiksi, tuli semmoinen tunne, että jos pääsisi Mäntsälään makkaraperunoille, niin se olisi jo hieno juttu. Käytkö Mäntsälässä makkaraperunoille? No, kyllä mä joskus käyn siellä ja mä tänne makkaraperunamies, että missä vaan löytyy hyviä, niin mä menen aina sinne. Okay. Vaakon nappi Pispalassa. Onko hyvä? Vaakon nappi, klassikko 50-luvulta asti Tampereella. Sinne mä menen. No niin. Pispan annos. Mut kun sä kysyit unelmista tai haaveista, ne on nyt vähän isompia kuitenkin kuin ne makkaraperunat. Kyllä mä toivoisin, että mä tässä hommassa osaisin niin kuin jollain tavalla onnistua niin, että ihmiset niin kuin kokisi matalalla kynnyksellä helpoksi niin kuin lähestyä kirkkoa. Ja niin, että kokisivat sen, että se vapauttava ilosanoma voisi olla heitä varten. Just. No silloin kun tavattiin siellä Käpylänpyövelin tilaisuudessa. Joo. Ekaa kertaa silloin vissiin face-to-face, niin kyllä. Juteltiin ja sitten mä pyysin sinua tänne ohjelmaa. Ja siis me puhuttiin tästä hangottelijoista, kun kirkon piirissäkin on monenlaista ja oppeja ihan joka paikassa. Että kun, niin mun mielestä sanoit niin hienosti, että kun mähän niin kuin vähän kyseenalaistin tänne, kun mä ajattelin, että ei piispa varmaan uskossakaan ole. Niin tota, niin, se on aina hyvä. Niin, sä sanoit niin hyvin, että niin kuin, eikö se olisi niin kuin tärkeää, että niin kirkon sisällä kuin muutenkin, että kaikki potkisi sitä palloa niin kuin samaa suuntaa, samaa maaliin. Just näin, joo. Niin, että miksi pitää niin kuin ehdoin tahdon hankata vastaan ja vääntää ja kääntää. Joo, näinhän se on, että siis sisällissota on aina se kaikkein hankalin juttu. Niin. Jos me tapellaan keskenään, me ihan hirveästi käytetään omat voimamme siihen, niin saatana pärjää tuolla maailmassa paljon paremmin ja iloitsee siitä. Kyllä. Joo. Näin se on. No niin, tässä olisi nyt sen verran aika jäljellä, että Aali lukee Raamatusta pätkän. Niin ja sitten se syntisä rukous ja sitten piispa antaa synnit anteeksi. Joo. Tai Jumala antaa piispa välittää. Joo. Amen. Hyvä lisäys. Välittää sitä Jumalan sakramenttiksi, sitä sanotaan. Se on joissain sakramentti. Meillä sitä nyt ei kutsuta sakramentiksi. On kaksi sakramenttia. Kaste ja ehtoollinen. Kyllä. Joo, mutta että me sanotaan näin, että se on... Luther joskus sanoi itse käytännössä tai puhui siitä tosiasiallisesti kolmantena sakramenttina. Okay. Sillä tavalla voi sanoa, että se rippi on, niin kuin, se on tosi tärkeä juttu. Okei. Okay. Täällä evankeliumi Johanneksen mukaan 3. luku ja 36. Ihan lyhyesti. Joka uskoo poikaan, sillä on iankaikkinen elämä. Halleluja. Mutta joka oli kuulijainen pojalle, se ei ole elämää näkevä, vaan Jumalan viha pysyy hänen päällä. Tänään Jumalan viha otetaan pois. Joo. Kun käännyt ja uskot Kristuksen. Mm. Eikö se ole aika helppoa? Tämä on liian helppoa, varmaan siellä moni säikähtää, että meneekö se nojali, mutta se menee Raamatun mukaan. Sinä kuulija tänään, joka olet kuunnellut tänään piispa Teemulla, Ajasalo, Lauri Johansson ja minun tätä keskustelua, niin meidän sydämen halu ja tahto ja Jumalankin halu, että sinä saisit syntyä uudesti ylhäältä. Rukoile lyhyesti perästä kyseinen rukous, minkä rukoilen, ja Teemu julistaa sinun syntisi anteeksi. Jeesus, tule minun elämääni, anna anteeksi minun syntini. Tänä päivänä haluan uskoa sinuun. Pyyhi pois, Herra, sinun vihasi minun elämästä ja anna anteeksi kaikki minun suuret rikokseni. Kiitos, Jeesus. Raamattu lupaa, rakas kuulija, että siellä missä synti on tullut suureksi, siellä armo on muuttunut ylenpalttiseksi. Ja sen tähden saat uskoa nämä Jesajan kirjan sanat. Näin sanoo Herra, älä pelkää, sillä minä olen sinut lunastanut. Minä olen sinut nimeltä kutsunut, sinä olet minun. Vuoret väistykööt ja kukkulat horjukoot, mutta minun armoni ei sinusta väisty, eikä minun rauhanliittoni horju, sanoo Herra, sinun armahtajasi. Aamen. X-Criminals. Voit lähettää ohjelman tekijöille palautetta sähköpostilla palaute@radioday.fi tai postilla osoitteella Radio Day kautta X-Criminals Mannerheimintie 105 00280 Helsinki. Kristityt yhdessä ry.
Radio Dayn ystävä. Edellä kuultiin ohjelma Ex-Criminals, jonka tuotti Kristityt yhdessä ry. Päätoimittaja Kirsi Rostamo tässä, hei. Tämän poikkeuksellisen ajan keskellä ihmiset kaipaavat nyt todellista toivon sanomaa ja monilla on halu kääntyä elävän Jumalan puoleen. Olen kiitollinen, että voimme Radio Dayna kulkea kuuntelijoiden rinnalla, erityisesti tänä jouluna, joka saattaa muodostua monille raskaaksi. Koronan takia monien kristillisten yhteistyökumppaneidemme talous on kriisissä ja Radio Daykin kärsii tästä tilanteesta. Rakas kuuntelija, jos koet kanavamme sinulle tärkeäksi, haluaisitko tällä kriittisellä hetkellä tukea tätä työtä? Olen todella kiitollinen kaikista kannattelevista rukouksista ja taloudellisesta avusta. Osallistu Kristityt yhdessä ry:n maailman paras uutinen joulukampanjaan ja lahjoita sinulle sopiva summa MobilePaylla numerossa 77176. Tai soita tukipuhelimeen 0600 10700. Siis 0600 10700. Ja annat 20 € ja 28 senttiä kristilliselle radiotyölle. Kiitos, kun tuet evankeliumin ääntä radiossa. Kristityt yhdessä ry. Radio Dayn ystävä. Radio Day.